But lost 130. Okay, nice. Yeah. You lost 130 pounds? Yes. Good job. You did great. Ehkä siellä. Joo, mutta sitten se tulee siihen. Ja sanotaan, että se tulee tälle työn jälkeen. Joona, kuuntele nyt mua. Irina sanoi, että se on ok, eli asiakko sulla on ok. Sen juristi rupesi vaatii tämmöisen ja Henny uskoi sitä heti. Ja sitten mä selvitän tätä asiaa. Mutta anna se rahi ja sitten siinä on ne 3 kuntapalloa. Näetkö ne kuntapallot? Anna ne 3 kuntapalloa sulle ja sitten... Ei ole. Joo, ja eli anna noi tavarat ja sitten niin... Sitten voi mitään muuta kysyä. No me lopetetaan tää nyt niin. Siellä olisi ollut mun kenkiä ja sellaisia laatikolle. Osaisitko katsoa mitä mun kenkiä siellä? Se on talvisaappaita tai muita sen autotallon lattialla. No mä yritän parhaani. Otetaan tänne. No näin nyt yritetään. Mutta hoida se tuo juttu, nyt mä hoidan sitä. Mä soitan uudestaan. Mulla on millä vastaan. En millä mitään. Irina sanoo, että kaikki on oikein. Joo, mulla ei rahaa enää uuteen juristiin. Mä haluan nyt kirjoittaa 40 viestiä, niin sitten pitää lopettaa. Mä lähetän sähköpostia, kun mä oon lähettänyt jo testareita ja kaikki. Ymmärtää se. Mä lopetan. Thank you. You're very welcome. That burger should be on the place.